Mä vaan kerran sanon storissa, että mä teen nää kiharat sukilla, niin tuli hirveästi kysymyksiä, että miten, joten tänään mä näytän teille, miten mä teen nää. Mä oon käyttänyt tällaista klippiä tätä varten, mutta sitä ei välttämättä edes tarvii. Mä en käytä mitään tuotteita mun juuksilla, otan vaan pienen osan mun juuksista ja laitan ton sukan ympärille. Ja nyt, kun tää tukka tulee alas, mä otan lisähiuksia ja taas sukan ympärille. Ja tota sukkaa kyllä riittää aika pitkille hiuksille. Ja nyt kun hiukset loppuu, laittaa nämä loput vaan tälleen sukan ympäri. Ja nyt ponniriiva päälle ja voi jättää tälleen. Jotkut tykkää laittaa sukan näin päin. Mä aika yleensä kiinnitän nämä sukat vaan tälleen toisiinsa kiinni. Ja tältä ne näyttää heti aamulla. Mä vaatan ponnerit pois ja tältä ne näyttää. Mulla kestää nää koko päivän, vaikka mä en käytä mitään tuotteita. Varmasti maksimissa jotain öljylatvoilla laitan, mutta that's it. Toivottavasti tää auttaa teitä ja bye!